Kaveri. Miesten 22 jälkeen aika 2.8.11 ja pitkään meillä kadoksessa ollut aika Ruotsin Ilma Krusenstjernalle on myöskin saatu jo tänne meille kirjattua ylös. Hän on tällä hetkellä ajalla 28.00 kolmantena naisten 21. Finishing right now, Yuki Nitami from Japan in the qualification 2. And also approaching from the last control, Antonia Sofrankova, Slovakia, in the ladies qualification 3. Yuki Nitami Japanista miesten 22 kahdeksanneksi, aika 47.20. Ja hänen perässään maalin tulossa Slovakian Antonia Sofrankova.